lyhyt oikee 8, 40 vasemmalle, nyppy ja oikee 8 ja nyppy puolimitta vasen 9, aukee yli, 40 vasemmalle, puolimitta oikee 8, kiraa lopussa vähän yli, 30, nyppy 40, lyhyt oikee 7 ja lyhyt vasen 8 miinus, 40, puolimitta vasen 7, kopenee, kiraa vähän, 40, lyhyt vasen 5 yli, jatkaa lyhyt vasen 4 ja lyhyt oikee 7 yli ja lyhyt vasen 5, 20, lyhyt oikee 7, 20, lyhyt oikee 8 ja puolimitta vasen 9, aukee ja oikee 3 ja nyppy vasen laita ja nyppy 60, vasen 6 ja pikkusumppu puolimitta oikee 5, 30 yli, vasen 3, 50, nyppy oikee 9, kiraa vähän, 30, nyppy ja aukolta vasen 12 isolle. 40, oikee 6, aukee, 60, ala ylämäki nyppy ja vasen 3 ylös ja yli, 50, etumerkki nyppy 100, risteys oikee 10, 40, nyppy 40, sairaan pitkä vasen 6, 60, oikee 5 yli, 30, lyhyt vasen 6, 30, puolipitkä oikee 4, lopussa yli, 100, ylämäki nyppy 100, päällä nyppy 30, vasen 3, 120, vasen 2, 30, varan nyppy oikee 7, alas, 30, puolipitkä oikee 8, leveä, älä, 30, vasen 7 ylös ja pitkä nyppy 70, nyppy vasen 4, 80, oikee 6, 30, nyppy vasen 3, 150, oikee 7, terävä, ylös, 30, pidun pitkä vasen 7, kiraa vähän, lopussa yli, ja oikee 2, ja pitkä nyppy 60, vasen 4, aukee yli, 50, oikee 8, alas, 30, vasen 4, 30, nyppy ja puolipitkä vasen 8, 40, vasen 2, 70, oikee 2, maaliin.